Terve kaikki, tervetuloa mun pelivideoon, Let's Play Hisi. Mun nimi on Overnerdo ja tää on mun ensimmäinen video. Ja joo, elikkä siis teen tästä muutama tämmösen video, jos tästä nyt ihmiset tykkää, niin ruvetaan sitten tekemään enemmän. Ja tarkoitus olisi niinku mun videossa ainoastaan metsästää ihmisiä. Elikkä ainoastaan yritetään helvetisti tappaa porukkaa ja tämmöstä hauskaa paskaa tehdä. Mut joo, elikkä siis aloitetaan pelaaminen ja teen tästä jouskaria aletaan pelaamaan. Elikkä siis niinkun tää mun pelaaminen on oikeastaan paljon tätä, että tapetaan ihmisiä ja laitetaan heidät vähän vittuuntuneeksi. Joo. Joo, tää Hisi on semmonen peli, että se ei tosiaan kehenkään kannata luottaa ja on semmonen vähän peli, että tässä menee välillä itselläkin hermot. Joo, elikkä me ollaan G5 ja G5 niin sitten mappia katsotaan näin, jos joku ei tiedä, niin suurin piirtein varmaan jossain tässä kohdin ollaan ja joo, tuolla edessä on pitäisi olla tie. No, siellä on ihmisiäkin, joskari kädessä. Se pitäisi olla tie ja täällä pitäisi olla semmonen pieni paikka. Siltaa on ja semmonen, mistä pitäisi löytyä tavaraa. No, siinä zombi sai itsellensä justiin oman aterian. Jää liian lyhyeksi. Ja jouskari on vähän semmonen ase, että tää on kyllä hyvä, että jos osut sillä suoraan päähän, niin se onnistuu. Tietenkin jos ei ole mitään kypärää tai tämmöistä, niin sitten on turha yrittää, mutta näin aluksi. Tää on ihan kätevä ja hiljainen verrattuna noihin aseisiin. Joo, eli teestä. Kaikki tekin, ketkä ette välttämättä tiedä, mitä tätä pelataan, niin teestä saa third person modin. Tai mikä tää nyt onkaan täältä takapäin. Takapäin voi katsoa ja pelata teestä sitten normaaliksi. Joo. Elikkä siis joo, itse asiassa suoraan tultu tähän vittumaisempaan paikkaan. Maahan vittu, se on tuolla päin. Se turvallisin paikka. No joo. Eikä yleensä just tämmöisessä alkupaikoissa, mihinkä mäkin respawnasin, eli G5, niin kun läheltä löytyy taloja ja tämmösiä, niin yleensä siellä on heti vittupäitä vastassa. Ja sitten känkkii joku porukka. Ja känkkii täällä ja odottaa, että nyyppä tai joku pelaaja kerää kamat ja sen jälkeen tulee aika nopea hattu. Näin niin sanotusti. Joo, elikkä sitten täällä olisi parempi povi. Totta kai me se otetaan. Aha, joo. Elikkä täältä löytyy tämmönen pyssy. Tää on erittäin kätevä tussari. Ja harmi. Joo, näin juuri. Elikkä mulla oli panoksia. Siihen löytyi panoksia 2 kappalta. Sitten tietenkin mulla on povi. Ja tää on todellakin parempi povi, tehokkaampi. Ahaa. Tää on siis ilmiselvästi asejuhlat. Elikkä täällä on tosiaan. Joo, elikkä täällä ei nyt ole sitten näköjään mitään hätää vielä tällä sekunnilla. Täällä ei ole kukaan käynyt näitä ottamassa. Kaikille tiedoksi joskus näistä pienistä laatikosta löytyy hyvin panoksia. Täältä mä en nyt siis käynyt katsomassa. Joo, ei. Mut siis joo.
Täällä joskus on näitä. AK-panoksia. Ihmisiä on täällä joskus odottamassa. Mut joo, eli jätetäänpäs nyt, me tarvittais kyllä varmaan ruokaa. Ruokaa me tarvitaan kans jemmaha, ja noita marjoja jaksaa aina saatana kerätä, on vähän semmoista touhua. Vettä täällä, justin tämmöisessä paikassa on justin niinku panoksia, eli tuollakin. On. Kannattaa olla tarkkana, kun näissä taloissa on, että vaikka siellä on porukka käynyt luuttamassa, niin ei sitä ikinä tiedä, että onko jäänyt jotakin. Okei, joo, justi. Ja osuun sitten vielä niin. Piikit on kyllä vittuma asia. Eihän mä täällä talossa käynytkään aiemmin. Vai kävinkö? Oon mä niin tyhmä, että mä kävin täällä. Ei mä täällä oo käynyt. Mitä mä höpötän? Paljon pistoolinpanoksia on. Joo, näköjään mulla ei oo tilaa sille. Aha, hanskat. Toinen jousipyssy. Aha. Joo, siellä näkyy vihollinen. Elikkä ystävämme. Joo. Elikkä siellä on tosiaan ihminen. Yllättävät tähän kiertää. Mutta ei se mitään. Me mennään sinne ja käydään morjistamassa ystäväämme. Okei. Joo. Joo, eli täällä on joku ystävämme. Ei nyt oikein jaksa tämmöstä nyppää. Hihi. Ei jaksas nyppiä nyt tuhlata siihen Joo. Niin kuin sanoin, kannattaa olla mahdollisimman hiljaa tässä pelissä. Koska se on valitettavaa. Nyt en osu noin. Tässä pelissä ääni on aika paha asia. Se on semmonen asia, että se herättää näiden muidenkin ihmisten huomioon. Ja se ei oo hyvä homma. Joo, kannattaa mahdollisimman suojas mennä. Joo, tarvitaan varmaan lisää arveita. Jos en mä nyt väärin nähnyt, niin onko tuo zombie vai ihminen? Tai ei yhtään mitään. Tässä on tämmönen. Katsotaan. Tuo näkyy chesti. Ja kyllä, onko tässä ollenkaan pöytää? Katsos kun... Joo, ei oo pöytää. Se on chesti, missä tuskin on mitään. Aha, ei sitten. Eiks tästä mukaan nyt pääse hyppää? No ei väkisi. Ja pääsi. No niin. Tää tuskin on mitään. Nää on edes kaikki raidattu läpitse. Joskus on tietenkin löytynyt jotakin. Mut joo. Itseasiassa mä voisin kyllä vielä mä tarvisin kyllä vähän vielä pitää kerätä itseasiassa juurikin noita niin sanotusti siteitä tai mitä toi nyt on.
klotti, eli vähän palasia vaatteesta jostakin kankaasta, mitä tuo nyt onkaan. Kato, onko täällä pöytä? Ei ole pöytää. Eli siis mitä mä yritän? Mä yritän mennä jonkun basein lähelle. Ja seinän läpitse tai maan alta yritän löytää yhtä pöytää, millä pystyy muuntamaan näitä panoksia toisen aseen panoksiksi. Se on niinku semmonen yksi tippi multa, että jos ase löytyy ja yleensä löytyy paljon 9 millisen panoksia, niin siitä vaan sitten muuntamaan niitä oikeaan muotoon, niin saa aseenkin toimimaan. Joo. Täälläkään ei kyllä oo yhtään mitään. No sit mä en löydä kyllä ikinä mitään. Jaha. Nää kannattaa katsoa, nää retkipaikat. Nää on semmosia paikkoja, että yleensä täältä, nimenomaan, niin kuin näette, täältä löytyy, jaha, nyt on AK-panoksia ja näköjään 9 millisenkin panoksia löytyy ja ruokaa, mikä voidaan syödä. Ei ota sitä mukaan, vaikka mulla on noin paljon se energia, koska mulla on reppu täynnä. No, matsetteena. Jos et sä näe noita itemeitä kovin helposti, niin painaa tuosta niin tappia, niin sieltä löytyy. Eikö tuo tappio? Kai. Joo. Ei tarvitse taskulappu itse asiassa käyttää. Se on aika huono homma tässä. Miksi se on huono, niin se on sen takia, että valohan näkyy kaikille ja kyllähän se herättää huomiota, että siellä on joku ihminen. Kompassi, multivitamiinia. Kyllä. Joskus erehdyksissä niin käyttänyt paljon valoa ja sitten siinä on noin käynyt. Joku on nähnyt sen ja tullut ja sanonut, että terve. Ja se oli siinä sitten. Joo. Katos perkele hattu. Mä rupean noita pistoolin panoksia aika hyvin, että mä voisin itse asiassa käydä kaikki tekemässä toiseksi, mutta sitä varten me tarvitaan se pöytä. Mut sehän löytyy tuolta. Muistan ainakin yhden. Tässä, en oo varma löytyykö tästä, mutta sitä on aina hyvä etti. No, eikö tää nyt ole missään pöytää? Tai sitten se ei vaan ota. Joo, ei. Tuolla toisella puolella rantaa pitäisi olla. Mun muistikuvaan juurikin tuolla. Pöytä. Minne voidaan muuntaa panoksia. Joo. Tää on tosi hyvä ase tämä AR-15. Hyvin tappava. Mutta läheltä ja ehkä musta vielä paras ase tässä pelissä on haulikko ja se on tosi tappava. Sitä on vaan tosi vaikea löytää, mutta se voi löytää tuolta minne mennään. Jos ei tässä jaksossa ehdi, niin seuraavassa jaksossa kyllä. Kyllä. Eli täällä on tämmönen pöytä, mitä me juuri etinkin. AK-panoksia me ei tarvita. Eli me tehdään niistä bullet-komponentteja. Ja sillä pystytään tekemään erilaisia ammuksia. Tietenkin yksi erilainen ammus vaatii 2 bullets-komponenttia, eli käytännössä 2 tämmöistä luodesta saat 1 erilaisen luoden. Eli jos on joku ase ja sulla on siellä luotia, niin harkitse, että mistä haluat vaikka luopua. Että jos pitää vaikka pistoolista lainata vähän panoksia, niin siitä kannattaa mieluummin kuin jostain sniperista. Taikka etenkään haulikosta. Koska se vie aina 2. Joo. Tästähän tulee aika hyvin näitä paateja. Toivottavasti nyt ei vaan sitten kuolla
Tässä on aika hyvin lähtenyt käyntiin tämä. Ehdittiin hyvään aikaan, ehdittiin siihen hakemaan tämä ase ja panokset tietenkin. Sitten siihen tuli se yksi älynväläys. Joo, eli 223 ja 111. Eli AR-15, mikä mulla nyt selässä, käyttää näitä. Ja miten, jos ei sulla näitä ole, miten näitä pystyy tekemään, niin bullets-komponentteilla laitat tähän vain yhden ja siitä painat kerran. Niitä pystyy, montakaan näitä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Joo, 8 kertaa. Laitat tuohon vaan bullets-komponentti, niin saat tähän ohjeet, mitä nämä tehdään. Okei. Tarvisin kyllä repun mielusti. Mulla on nyt vielä siteitä 2 kappaletta. Mutta minä en saa sitä vielä, koska mulla puuttuu niitä vähän. Mut joo, nyt mulla on hienosti tähän panoksia. 13. Jousipyssyynkään ei ole kovin paljon nuolia, niin ehkä niitä olisi hyvä tässä muutama edes saada. Joo, elikkä niitä täältä sitten tekemään. Oho. Juosten ei pystykään nyt tekemään. Mä suosittelen aina pelaamaan tällä third personilla. Sen takia justiin, että näkee paljon ympärillä. Ja näkee, missä justi liikkuu paljon paremmin kuin näin normaalisti. Ainakin musta. Joku tykkää, joku ei. Se on tosi kätevä esimerkiksi tämmöisessä nurkkauksessa. Näet, näkyy ketään. Niin edespäin. Joo. Eli täältä löytyy taas panoksia. Tuo on hyvä pistooli, tuo 45. Joo, eli mulla on siellä 4 kutia. Ja kyllä säästetään, koska niin tarvitsee. Joo. Nyt taitaa olla niin, että tämä ensimmäinen episodi, eli 1, niin jätetään sitä tähän näin ja jatketaan sitten toisesta. Joo, ei se ole mitään muuta kuin morjens.